Perkele, kun mulla tippuu pipo päästä koko aika. Tää remmi jotenkin vetää tätä. Kiristää otsaa. Tää varmaan ihan vinos tää vitu kamera. Eikö se, no en tiedä, voisi olla vähän. Niin justiinsa, korjataan vähän kameran kulmaa, no niin. Ja huono niin vaan. Vai juomahakureissulla limu on loppu. Tätä kirjoittaessa kello on 3:10. Mä olin ihan varma, että tää tie olisi ihan hullu liukas, mutta ei tää kyllä oo. Oho, nyt tulee joku... Ei se ollutkaan mikään niin iso joulukuusi. Kauheat valot näytti kauempaa. Tai kulman takaa. En mä sitä kaukaa nähnytkään. Takana tulee joku iglu. Aha. Hän päättää kääntyä. Todennäköisesti... Missä se käännös tossa? Hän lähtee varmaan kotiin. Kuka ikinä olikaan, en tuntenut. Sekin iglukin kääntyi. Mä jäin yksin. Vanha SEO. Nyt kaikille paljastuu, mitä tietä pitkin ajettiin, jos ei vielä tiennyt vanha SEO. Tai joku äijä tekee lumitöitä siellä, jos näkyy kuvaa. Se on katolla. Mutta tässä on vanha SEO. Nyt siinä on naapurissa kahvila. Koira. Wow, meillä on ollut tommonen koira. No siinä oli teille yskimiset. Lohjalle päin. Oho, nyt on muuten liukasta. Ennen kuin kamerasta loppuu akku, niin kerätäänkö näkee Vortia, joka on vähän kolaroinut, kun oli lähtenyt tukivarsi kävelemään tai jotain, koska se eturengas oli linkulla. Keskellä risteystä, nokka väärään suuntaan. Ihmiset on jouluvallot repinyt jo irti tai niitä on pidetty täällä päin. Joo, jouluvaloja ja vittu tommonen lahonnut lato tuolla. Noin varmaan joku siihen laittaakin jouluvaloja. Tosi hyvin ajateltu. Se on jollekin tärkeä varmaan. Ihan varmasti. Musta tuntuu, että tää taas vähän niinku putoaa mun pahoittelut tosta. Noin. Silmille. Pipo silmillä kun... Nyt se kamera kyllä kuvaa ihan mihin sattuu. Ihan 100 varmasti. Mun on vähän säädettävä. Nyt olisi vähän parempi. Kuvannut varmaan koko aika ihan päin vitsiä. Päin honkia. Noniin. Joo, se on varmaan kuvannut kattoon kiva koko aika tänä tienä pätkää. Nyt nähdään, että onko täällä auto vielä rutussa. Nyt on. On se siinä vielä. Siinähän se on. Voi voi. Vähän tuppaa liukasta ole. Ei kehtaa pitää sitä punaista valoa, se olisi helpompi. Mä näkisin koko ajan siitä punaista valosta, että nauhoittaako tää, mutta vittu kun täällä kaikenlaisia punaisia valoja vilkkuu, niin joku luulee vielä, että vittu poliisiauto ja
paloauto. Ja on se kaiken maailman autot, helikopteritkin lentelee täällä ja armeijan tukikohta-autot ja panssarivaunut. Vitsi kun mä naksutan koko ajan tätä. En tiedä kuuluuko se videolla, mutta mä naksutelen jatkuvasti tätä vaihdekepin. Ei vaihdekepin, kun käsijarrun nappia sivuttaissuunnassa. Tottunut näin talvella pitää kättä vähän tässä käsijarrulla, että jos sattuu jotain tilanteita tulemaan, niin ja olisi vähän korjattu jotenkin ja hidastettu, kun ei oo ABS:ia. Ei oo mitään. Mitään hienouksia. Takalasi lämmitin on aika hieno laite tässä. Ja ennen kuin joku sanoo, että toimiiko se, niin kyllä se toimii. Ei oo hienouksia. Ei tarvi olla hienouksia. Talvella tää on helvetin kylmä ja kesällä tää on saatanan kuuma. Milloinkaan ei ole hyvä olla. Tottumuskysymyksiä. Vielä toistais kukaan ei ainakaan suullisesti viittynyt valittaa, kun on kyytiin tullut, että ei täällä liian kylmä ja... No okei, kyllä kesällä muistaakseni on jotkut valittanut vähän, että on kuuma, mutta niin mä oon kyllä itsekin. Ikkuna auki vaan siinä vaiheessa. Ja toivon, että se tulee hyvin. Oi vitsi. Tällainen pimeys aiheuttaa heti hirveän haukottelun ja väsymyksen. No siinä on autossa valoja katolla. Se oli tämmönen Texas Walker-auto. Tätä mä oon miettinyt, että onko tää poliisiauto vai vanha poliisiauto vai... Taitaa olla vaan vanha. Hyvin vanha. Saavumme Loheen. Ensin meidän pitää päästä tää oletettu afrikkalainen. Noniin, nyt sit taas. Afrikkalainen tien yli. Siinä oli kylmä. Joku ihan toinen kanava kehittää kyllä, mihin uskaltaa mitään laittaa tämmösiä kuvailemaan. Siinä on Lohjan grilli. Mä oon nähnyt kun livenä, kun siinä tapeltiin. Mä en ollut itse siis siinä grillillä, mä ajoin ohittaa. No on kiire. Sinänsä erikoista, että mä en nähnyt yhtään sheriffejä täällä. Me ollaan kuitenkin in the city, missä on heille tarkoitettu rakennus. On vähän hazardipyöräilijä. Pitää vähän omia reittejä. Ostaako Toyota vai mikä no joo, se riittääkin paljon kun katsoo vahingossa oikealle. Se voi äkkiä vaikka yhtäkkiä hyppää tästä kylkeenkin. Oli semmonen ajelija. Olisiko tohon vaikka... Joo. Hän päätti vaan tunkea sieltä. Mä en tiedä millä tavalla tossa kuuluu toimia. Kovin hän päättää jahdatakin mua. Tässähän tulikin nyt oikein... Pakko video. Ei uskaltanut tulla kuitenkaan valittaa mitä.
Minä päätän videon tähän. Öli.